No aluetutkimushan voidaan jakaa, siellä tietysti tämmöinen taksonomia on niin kuin laajempikin, mutta kaksi pääpiirrettähän on open access ja open data. Ja jos tuosta open access näkökulmasta, niin eli mulla ja tällä niin kuin Laureassa, niin me on lähdetty sen rinnakkaisjulkaisuun tämän Teseuksen kautta. Eli tietyllä tavalla ne julkaisut, joita mä laitan täällä meidän Laurean järjestelmiin, niin ikään kuin ne sitten automaattisesti tai puoliautomaattisesti ikään kuin julkaistaan siellä Teseuksessa rinnakkaisjulkaisuna. Kun me tehdään julkaisuilmoitus, niin samassa yhteydessä kerätään sitten nämä meidän rinnakkaisjulkaistavat versiot siitä meidän artikkelista. Se, mikä tässä on nyt tutkijan kannalta erittäin hyvä, on se, että mun ei itse tarvi lähteä selvittämään ja miettimään sitä, voidaanko me rinnakkaisjulkaista tämä ja mikä versio, vaan käytännössä meidän kirjaston henkilökunta hoitaa sen mun puolesta. Eli silloin mun lisätyö siihen rinnakkaisjulkaisemmin tekemiseen on niin kuin marginaalinen, jopa olematon. Ja käytännössä silloin mä pääsen hyvin helposti näihin oletettaviin rinnakkaisjulkaisemmin hyötyihin kiinni. Eli siinä mielessä mä olen nyt ainakin erittäin tyytyväinen, että on nimenomaan otettu tällainen lähestymistapa, eikä ole pistetty taas jälleen kerran sitä sen yksittäisen tutkijan tai työntekijän tehtäväksi. Tämä toinen osa-alue sitten, tämä open data, niin eli mä ainakin näkisin, että vastaavan tyyppisiä ratkaisuja kuin tämän rinnakkaisjulkaisemisen osalta, niin pitäisi saada tämän open datan osalta myös käyttöön, eli ei pelkästään julkaisuiden osalta. Ja nythän on olemassa jo näitä joitakin palveluita, joissa esimerkiksi sä pystyt näitä open data suunnitelmia tekemään tuetusti, jolloin sitä kautta, kun sä teet hankevalmistelua, niin sä voit saada apua jo niiden työkalujen kautta suoraan siihen. Eli jälleen kerran se ei ole mun mielestä yksittäisen hankkeen tai yksittäisen tutkijan asia hoitaa tätä open data erityistä säilytystä ja jakelua, vaan siihen pitää olla jonkinasteinen keskitetty ratkaisu, jolloin sitten taas se yksittäinen tekijä ja yksittäinen hanke pääsee helpolla.